Ja tässä kuumassa erässä tilastoissa Emilia Glyk 1.10.01. Seuraavat ovat sitten 1.15-1.16. Ja Emilia kellottaa voimakkaan 33.93, toisena Sara Mustonen ja kolmantena Aada Nyström. Ja Emilia kääntyy loppusuoralle. Vartalolle keulaa ja muut tulevat sitten tasaisesti kuten tilastoa johtiin. Ja kuumasta erässä maalissa ensimmäisenä radalta 4 Emilia Glyk 1.11.03. Toiseksi Sara Mustonen 1.13.90 ja kolmantena Aada Nyström 1.15.